Rauskis kaikille. Arvatkaa, mitä mä tein teini-iässä erittäin aktiivisesti. Ja mitä todella monet muutkin teinitytöt ja ehkä myös muutamat kunditkin tekevät. Lukevat lehtiä tietenkin, varsinkin teineille suunnattuja. Esimerkiksi äitini joutui ostamaan minulle monet vuodet Demiä, Miksiä välillä. Ja loppujen lopuksi se meni Kosmopolitaniin. Mutta mä aloitin Reginalla. Ja se kiehtoi todella paljon minua. Ja enemmänkin minua kiinnosti aiheet parisuhde ja seksi ja seksuaalisuus. Mä olin erittäin kiinnostunut siitä aiheesta. Siis kaikki mahdolliset lehdet, jossa olikin jotain juttua, kuinka pitää hyvä parisuhde tai kuinka piristää seksielämää, niin oli heti lukemassa niitä maailman parhaimpia vinkkejä. Mä en halua edes ajatella, että kuinka paljon äitini joutui maksamaan rahaa siitä kaikesta. Koska jossain välissä mä muutin poiskin opiskelijakämpälle ja mä siinä vaiheessa ihan itse tilasin Kosmopolitania, mutta loppujen lopuksi tajusin, että hei, nämä aiheet kuulostaa aivan liian tutuilta. Mä oon lukenut nämä täsmälleen samat asiat ennenkin, monia vuosia sitten, mutta mä muistan ne. Vähän eri sanoilla, mutta täsmälleen samalla idealla. Mä aloin selaamaan niitä lehtiä taaksepäin ja mä olin aivan oikeassa. Ne vaan täsmälleen samoista asioista puhuu eri vuoden aikoihin ja se alkoi erittäin paljon kyrsimään ja lopetin tilauksen. Ja mä oikeasti kävin läpi kaikki mun lehdet. Että mitkä olisi semmosia kiinnostavampia artikkeleita, jotka mä olisin säästää. Ja sitten mä heitin pois ne oikeat lehdet, että mä jätin muutamat artikkelit. Ja tässä on mun artikkelikokoelma niistä fucking lehdistä, mitä mä luin lapsuudessani, tai no teini-iässä. Ja täällä on muutamia reseptejä, mutta enemmänkin juuri seksinikseihin ja parisuusinikseihin perustuvia artikkeleita. Ja mua kiinnosti oikeasti se aihe niin paljon, että jossain vaiheessa tuli semmoinen fiilis, että hei, mä haluan oikeasti lukea tarkemmin näistä asioista, että miksi naiset tekevät juuri näin ja miksi miehet tekevät noin ja minkä takia nimenomaan tämä yhteiskunta haluaa, että me teemme tietyt asiat. Että esimerkiksi, että miehen pitää pyytää naista ulos ja hänen pitäisi maksaa se ja niin edespäin. Sitten tulee hirveä riitely siitä, että no, kyllähän naistenkin pitäisi maksaa, jos menee treffeille, ja kyllä hänkin voi pyytää miestä treffeille. Ja aloin pohtimaan niitä paljon tarkemmin, ja jossain vaiheessa oli ideanakin, että hei, ehkä mä haluaisin opiskella parisuhdeterapeutiksi tai just semmoiseksi henkilöksi, joka pystyisi kertomaan eri lähteiden perusteella, että hei, jos sun seksielämässä mättää tämä asia, niin miten sä voit sitä parantaa? Tai pystyykö sitä mitenkään parantamaan? Että semmoinen seksiterapeutti niin sanotusti. Se oli niinku semmoinen idea, että hitsi, tää olisi tosi cool homma tehdä. Mut loppujen lopuksi mä olin opiskelemassa ammattikoulussa, jossa oli lähihoitajan ala myöskin siinä samassa rakennuksessa ja sain tietää, että minkälaisia, siellä on kolme eri valintaa, mihin sä voit suuntautua ja mikä niistä ei ollut semmoinen, joka mua mitenkään olisi kiinnostanut. Mä en halua olla sairaanhoitaja, mä en halua olla lasten kanssa tekemisissä, varsinkaan lastentarhassa ja vanhusten vaippojen vaihtaminen ei kiinnosta, joten ne alavaihtoehdot ei vaan tuntunut mun jutulta ollenkaan ja sen takia en edes hakeutunut sinne. Ja mä voisin kuvitella, että mä oon sen verran jääräpäinen ja sen verran huonomuistinen henkilö, että mä en olisi muutenkaan siellä alalla hirveästi
olisi menestynyt ihan vaan, että no, mua ei kiinnosta oppia joitakin kehojen latinalaisia nimiä. Mua vaan kiinnostaa se, että mitä se kehon osa tekee, minkälainen se on ja mikä vaikutus sillä oikeastaan siihen elimistöön. Ja nimenomaan niin kuin kenet alialueet. Esimerkiksi kuinka iso osuus vaikka klitoris oikeasti on. Se ei ole vaan semmoinen nipukka, jota painetaan muutaman kerran ja sitten joku porron tähti laukeaa. Se vaan ei toimi niin. Ja mä halusin tietää tarkemmin, että miksi ja niin edespäin. Ja tietenkin aika menee eteenpäin ja ammattivalinnat menee eteenpäin. Netin kautta tutkiminen tietenkin lisääntyy ja en enää lukenut lehtiä ollenkaan näistä asioista, vaan keskityin nimenomaan siihen nettiin ja luin sitten sitä kautta e-kirjoja ja audiobookkeja näistä aiheista. Ja sitten mä löysin semmoisia tilanteita netissä, että hei, jotkut ihmiset voikin olla monen henkilön kanssa yhdessä, joko vaan seksuaalisella mielellä tai romanttisella mielellä tai molemmilla, tai ihan miltä siltä väliltä. Ja voi olla naisten ja miesten kanssa, ja silti pystyy olla se rakastava parisuhde heidän kaikkien kanssa. Se oli mielenkiintoinen ideologia. Ja kuinka moni ihminen pystyy pitämään sellaisesta parisuhteesta kiinni ja rakastamaan oikeasti itseänsä ja tietämään, mitä itse haluaa elämältänsä. Ja sitten löysin se vastapuolen tietenkin, että on henkilöitä, jotka eikin maailmassa haluaisi perustaa perhettä tai mennä naimisiin. Ja että he tekisivät mitä tahansa pysyäkseen erossa siitä toisesta sukupuolesta. Ja tässä tapauksessa miehet on ollut yleisempiä, että heitä on satutettu aivan liian monta kertaa. Pitsimäiset naiset, jotka ovat olleet toisen henkilön mielestä epäoikeudenmukaisia, rahaa näitä paskoja, jotka katsovat vain ulkonäköön ja muutenkin eivät vaan mitenkään voi sietää sitä naisten olemusta ja varsinkin niitä pinnallisempia persoonia. Ja mitä aloin katsomaan videoita, mitä henkilöt, enemmänkin juuri miehet, jotka sanovat itsensä miktauksi men going their own way, liikkeen kannattajia, niin katsoin heidän videoitaan ja on itse asiassa jo muutaman vuoden niitä katsonut. Ja no en nyt niin sanotusti opiskellut, mutta analysoinut vähän, että mikä siinä naisessa niin viehättää ja samalla niin paljon hirvittää. Ja että saa kuulla, että kuinka paljon loppujen lopuksi miehiäkin syrjitään tässä yhteiskunnassa, kun sitten naisilla on sellainen mielikuva, että miehet vaan on tämän paikan haltioita ja naiset vaan kuuluisivat keittiöön ja jäädä kotiin lasten kanssa ja olla semmoisia täydellisiä kotirouvia niin sanotusti. Ja tämän aikakauden naiset on aika monestikin sellaisia henkilöitä, että niitä ei voisi vähempää kiinnostaa lasten hankinta ja että he nimenomaan haluavat olla töissä, he haluavat, että heitä arvostetaan töissä ja haluavat tasa-arvoa. Ja monesti he sanovat itsensä feministeiksi ja on monia asioita, mitä itsekin kannataan heidän puolelta, mutta on monia asioita, mitä olen heitä vastaan. Varsinkin niitä radikaalifeministejä, mitä nykyään on, mitkä vihaa suurin piirtein kaikkia valkoisia miehiä. Ja näitä ihmisryhmiä on niin paljon ja niillä on niin erilaisia mielipiteitä eri asioista ja varsinkin se eri pura. Ja vähän pelotti tehdä tätä videotakin edes puhuen näistä, no mitä mä sanoisin, onko se niinku, no sanotaan vaikka näin, että ihmisryhmistä, koska heillä on kuitenkin niin tietty se näkökulma elämään ja niitä on todella vaikea avartaa yhtään mihinkään suuntaan. Nyt on tällä hetkellä vaan pohtinut sitä, että loppujen lopuksi kuka on oikeassa, kuka väärässä, mitä väliä sillä on.
miksi ihminen vaan ei voi tehdä omalla elämällänsä mitä haluaa. Jos on nainen, joka haluaa tehdä töitä miespuoleisella alalla, tai jos olet mies, joka haluaa olla naispuoleisella alalla tehdä töitä, jos haluaa olla kotona lasten kanssa, niin sillä ei pitäisi olla merkitystä, että oletko sä nainen vai mies. Ja silläkään ei pitäisi olla merkitystä, että jos sä oot henkilö, joka ei edes halua lapsia, saatika sitten naimisissa oloa. Ja että jotkut haluaa olla ikisinkkuja ja saada oikeasti omasta elämästäänsä muotoutua juuri sellaisen, mitä he itse haluavat, eikä sellaista, mitä joku toinen painostaisi oman elämän olevan. Ja loppujen lopuksi nämä kaikki asiat on niin ristiriitaisia. Koko sen teiniajan lukenut lehdistä, että näin ne asiat pitää tehdä, että näin isket naisen kuin naisin ja näin isket kuin miehiä miehen. Ja siellä on yllättävän paljon on henkilöitä, jotka oikeasti tekee rahaa sillä, että ne toteuttaa kursseja henkilöille, jossa ne kertoo täsmälleen ne samat asiat, mitä jostain juorulehdestä pystyy lukemaan vinkkeinä. Esimerkiksi on naisia, jotka ainoastaan naisille kertoo, että miten mies toimii, miten sä saat sen tekemään ihan mitä sä haluat. Ja sitten on naisia, jotka opastavat vaan miehiä, että hei, nainen käyttäytyy näin, sä voit manipuloida häntä tekemällä näitä asioita, niin sit sä vaan saat naisen kuin naisen. Ja sitten on miehiä, jotka ovat tehneet samaa asiaa, että he antavat sitten niksejä, että miten naisen mieli toimii ja miten voit kaataa naisen kuin naisen. Mutta loppujen lopuksi ihmiset on niin erilaisia. Miehet on erilaisia, naiset on erilaisia. Loppujen lopuksi me ollaan ihmisiä, mutta me ollaan persoonaltaan niin monipuolisia. Ja loppujen lopuksi yhteiskunnat, joka sanoo, että sun täytyy tehdä näin ja näin ja näin, että asiat toimii ja kaikki olisi niin sanotusti onnellisia, niin nekin muuttuu niin paljon eri kulttuureista katsoen. Esimerkiksi Amerikassa on aivan erilainen deittailukulttuuri verrattuna vaikka Aasian maihin. Mutta mikä on sitten mun kanta tässä asiassa? Mä haluaisin, että jokainen henkilö pystyisi olemaan oma itsensä, olla silti avoin muiden persoonille, mutta sä itse vaan manipuloit sua itseäsi, että sä pystyt olla paras mahdollinen sinä, kun sä itse haluat olla. Sä et tarvi parisuhdesta siihen, että sä olisit onnellinen, mutta sä myös voit mahdollisesti saada parisuhteen, jos sä semmoisen haluat. Sä voit saada vaikka montakin parisuhdetta, kunhan sä teet henkilöille selviksi, että hei, mä en ole vaan yksiavioinen henkilö. Tai sitten pysyt sinkkuna. Sillä ei ole niinku mitään merkitystä kellekään muulle kuin sun itsellesi. Sä oot sun elämän herra ja mäkin haluaisin tehdä asioita, mitä mä itse haluan tehdä. Mä en haluaisi elää niin, miten yhteiskunta kuvastaa, että tällainen on täydellinen mies ja tällainen on täydellinen nainen. Ja että tällainen on täydellinen parisuhde ja vain tällainen on kiinnostavaa seksiä. Ja vaan tällainen elämä on oikeutettua. Ei se mene niin. Jokaisen pitäisi saada tasa-arvoa elämällänsä, että ne saisivat tehdä mitä he haluavat elämältänsä saavuttaa. Ja mä tiedän, että tässä nykyisessä elämässä on niin paljon epätasa-arvoa niin miehillä kuin naisilla, yhteiskunnallisesti ja varsinkin rahallisesti, että kaikki mitä sä haluaisit sun elämän olevan, ei vaan ole mahdollista. Mutta mä haluaisin, että me pyritään siihen, että me oltaisiin edes jossain kohtaa meidän elämässä onnellisia. Ja että me yritetään pitää tähtäimessä se elämän suunta sellaisena, että sä itse olet onnellinen siinä. Mutta ei tässä mitään. Me nähdään seuraavassa videossa. Rauskiis!